Tervetuloa kuuntelemaan Kovaa ajoa -podin ensimmäistä jaksoa. Mitä kuuluu, Tommi? Jännittää aika paljon. Ei ole tullut koskaan aikaisemmin tehtyä mitään tällaista, mutta toivotaan, että menee ihan kivasti edes. Mutta mitäpä Tuomo? Sama juttu, vähän jännittävää. Ensimmäistä kertaa tällaista konseptia, vaikka nyt on esiintynyt yleisölle vuosien varrella ja työksensä tekee pääasiassa puhetyötä, niin onhan tämä vähän jännittävää kyllä. Kyllä omia ajatuksia tuoda tälleen niin kuin ihmisille esille. Mutta Kovaa ajoa -podi. Miksi me ollaan tässä ja mistä tämä on lähtenyt, niin muistatko, koska on lähtenyt kissittämään sua, että lähtäisikö tekemään podia? Siitä taitaa olla jo 1,5 vuotta tai jotain, en mä ole ihan varma edes. Hyvä tovi sitten. Joo, mä tuossa kattelin, että about 1,5 vuotta sitten laitoin ekan kerran, että hei, nyt voitaisiin lähteä tekemään podia. Ja ollaan haudutettu hyvin pitkään ajatusta mun mielestä niin kuin harkittu ainakin, että harkinta-aika on mennyt hyvin umpeen ainakin. Niin, en mä tiedä, onko se mennyt umpeen, koska edelleen harkitaan, että mitä ollaan kuitenkin tekemässä ja mistä ollaan puhumassa, mutta kyllä tämä on ihan silleen korkea aika siirtyä toteutuksen puolelle. On joo, mä oon ihan samaa mieltä siinä kyllä. Että 1,5 vuotta harkintaa ja sellaista niin kuin sanotaan, että ehkä intoa, jännitystä, että mitä tästä tulee, tuleeko mitään, onko minkälaisia ajatuksia, tuleeko kukaan kuuntelemaan tätä, niin sekin on ehkä yksi sellainen jännittävä momentti. Niin, toisaalta itselle kun tekee, niin ylimääräiset kuuntelijat on sitten vähän plussaa, että ylimääräinen kevyissä lainausmerkeissä. Just näin, hyvin kevyissä. Mutta hei, voitaisiin vähän kertoa, että mistä me tunnetaan niin kuin ylipäätänsä. Et meillä on 25 vuoden takaa, voisi melkeinpä sanoa. Joo, sitä tuossa tuli laskeskeltua, että jostain sieltä ne alkusysäykset ja juuret on peräisin. Se oli jotenkin jännä, että se niin kuin muisti on niin tosi jotenkin hankala ylipäätänsä tuossa, että onko se niin kuin lähtenyt sieltä niin kuin tietysti bänditouhujen kautta, mutta sitten niin kuin ekan kerran ollaan nähty vuonna 2004 ehkä. Näin mä olettaisin, että vaikka me ollaan soitettu kuitenkin samassa tapahtumassa joskus silloin ehkä 2001, tämä on edelleen tämä mun muistikuva tästä asiasta, niin silti se, että nähtiinkö me siellä, niin ei ehkä. Ja jos nähtiin, niin sit tosi pikaisesti joka tapauksessa, että ei sieltä ole kyllä jäänyt itselle ainakaan minkäänlaista muistijälkeä jostain tapaamisesta. Juu, just sama juttu kyllä. Mutta bänditouhujen kautta ollaan tutustuttu ja itse soitin sellaisessa bändissä kuin The Knob, Kauhavalta lähtöisin, Perkelesnotta. Ja sulla oli silloin, kerro ihmeessä. Joo, mä soitin sellaisessa bändissä kuin Massio. Varkaudesta oltiin kotoisin ja no, olen itsekin sieltä ylipäätään kotoisin, ei pelkästään bändi. Mutta oliko se niin, että nähtiinkö me silloin niin kuin Massion aikaa vai nähtiinkö me vasta sitten silloin, kun oli yhteiskeikkoja sitten silloin Jyvien kanssa, missä kanssa soitit? Joo, siinä kohtaa Massio oli jo kuopattu, että sit mä olin Jyvien riveissä silloin, kun niitä kimppakeikkoja soitettiin. Joo. Ja siitä on varmaan ekat yhteiset keikat oli ehkä sieltä jostain 2004, jos oikein muistan. No se on vahvin veikkaus taas, että on ollut 2004 järkeilemällä silleen, että 2005 ne tuskin enää oli, että en mä tiedä
kuinka moni on ylipäätään kiinnostunut jostain vuoden tarkkuuksista tällaisissa asioissa? No ehkä se on lähinnä vähän niin kuin itselle silleen, että kun on sellainen tietynlainen muistisairas, vaikka ei nyt suoraan muistisairas olekaan, mutta se, että niin kuin on tosi vaikea ylipäätään lähteä 20 vuoden taakse, yrittää silleen niin kuin laittaa johonkin neulaa, että milloin mitäkin on tapahtunut ylipäätänsä. Joo, kyllähän se niin kuin nuorelle miehelle merkittäviä aikoja silloin oli, mutta just jotenkin se kaikki alkaa olla enempi ja vähempi sellaista mössöä, nimenomaan semmoista nuorisomössöä. Silloin tapahtui paljon kaikkea ja silloin teki paljon kaikkea ja ylipäätään ehkä se niin kuin ikähaarukka 20–30 kesti 20 vuotta. Kun sitten taas niin kuin 30–40 kesti ehkä 5 vuotta. Vähän siltä se niin kuin tuntuu. Joo, ei sama fiilis just tosta, että toisaalta se, että silloin oli sitä aktiivista soittoaikaa ja bänditouhuja ja teki musaa ja muuta, niin mä en tiedä, se olisi saanut kestää vielä vähän kauemmin ehkä tietyllä tapaa, mutta joo. Nopeasti meni, mutta se on jotenkin hauska, kun tässä kun ylipäätänsä nykyään muistelee mitä tahansa, niin tuntuu, että niin kuin joka asiasta on se 20 vuotta ja joskus jopa 30 vuotta, että on hurjalta tuntuu ylipäätänsä. Mutta sieltä parikymmentä vuoden takaa tunnetaan ja onhan tuossa ollut vähän sellaista niin kuin hiljaiseloakin vuosien varrella. Niin, en mä tiedä hiljaiseloa tai no. Miten se ottaa? Loppujen lopuksi mehän ollaan nähty vuosimäärään nähden todella harvoin. Kyllä. Eihän me olla edes nähty niin montaa kertaa kuin mitä me ollaan tunnettu vuosissa. Ja tämä on ihan silkka fakta jo. Joo, tämä on ihan totta. Ei todellakaan olla nähty niin montaa kertaa kuin mitä on vuosia vyöllä. Jep, mutta jotenkin hauska toi, että silloin 2020, eikö se ollut se koronavuosi? Silloin rupesi tämä Tervosen Mika järjestää tätä Mika Paloa, saa itsellensä 40p-synttäreitä, niin silloin Nuppiloisten basisti jäi siitä pois, ei halunnut lähteä synttäreille soittamaan, niin silloin sä tulit stunttaa sit meidän NoFX, mitä kaikkia bändejä siihen nyt kuulukaan silloin. Niin, Lagwagonia, Blinkki ja Offspring. Oliko vielä jotain muuta? Ja Noksi, joo. Niin. Se on ollut meidän ensimmäinen niin kuin yhteinen soittokeikka. Joo, ensimmäistä kertaa sille vanhan idolibändin riveissä. Taas vähän lainausmerkkejä käyttäen, mutta jos miettii sitä, että niin ei tällaisen niin kuin, jenkkipunkin, skedepunkin vääntäjiä Suomessa ihan mahdottomasti ollut, että kyllähän sitten The Knob oli joka tapauksessa niin tunnetuimpia tapauksia silloin vuosituhannen alussa ja aina sillä tuli vähän katseltua ylähäppäin, että kylläpäs on kivaa, kun pojat soittaa tuollaista musiikkia. Pojat nimenomaan, joo. Ei jotenkin tuntuu hullulta, että siitäkin oikeasti sanotaan, että ylipäätänsä tuossa luin joskus ton, mikä tämä on tämä kirja, Valtio vihaa sua, niin se oli ihan hauska sillä, että siinä käsiteltiin niin 2000-luvun alkupuolta ja niin ei toki nyt omaa bändiä siellä ollut ikinä mainittu, mutta kuitenkin se, että kuinka paljon silloin oli buumia, mikä oikeastaan sanotaan, että jos oikein buumi lähti jostakin Ysärin alkupuolelta ehkä, niin se vielä kantoi sitten Suomessa kuitenkin siihen 2000-luvun alkupuolellakin vielä. Mutta silloin oli kyllä paljon hyviä tuollaisia jenkkiskedebändejä Suomessakin. Siellä no heitä nyt muutama, kun kerta rupeaa. Sitten vähän niin kuin name-droppailua, että ekaan jaksoa. No siis kyllähän satat niin kuin Pohjanmaalta, Odorantsit oli kova ja sitten Oulusta Normal Figuressi, se on niin kuin edelleen niin kuin omasta mielestä niin kuin Normal Figures on yksi niin kuin kovimpia punkkibändejä niin kuin musiikillisesti, mitä on niin kuin Suomesta tullut, niin se oli kyllä oikeasti niin kuin kova, oikeasti tosi kova. Mä en tiedä, muistatko sellaista?
Muistan bändin kyllä joo. Muistan, että on ollut jossain Winampin soittolistallakin joku biisi. Mutta joo, odorantit toki on niinku ihan siellä kärkipäässä itselle edelleen, että tulee aika sille tasaisin väliajoin kuunneltua ja joskus tuli, ei tullut nähty Odorantsia keikalla Varkaudessa, mutta ne tuli sitten meidän rumpalin luokse jatkoille ja se oli kyllä sitten yhdenlainen ilta se. Sitä voidaan joskus muistella. Joo, terveisiä vaan Antille, jos satut joskus kuuntelemaan. Kuulostaa hyvältä. Mutta siis, ja pakko silleen niin kuin tietysti name dropata vielä toi 2000-luvun alkupuoli, niin silloin tuli toi Lappeenrannan suuruus myös, tämä One Hidden Frame. Ne mun mielestä aloitti silloin joskus 2001, 2, 3. Ne mun mielestä kanssa aloitteli silloin ja joskus 2005, kun häniltä tuli eka levy, niin se oli myös sellainen niin kuin tosi vaikuttava teos ainakin itselle. En nyt aivan tosiaan voi taas niin kuin täysin vuosia muistaa, mutta kuitenkin, että sieltä ainakin itselle lähtenyt noita suomi-punkkibändejä. Toi oli ihan hauska, että heitit tuon Lepran tuohon noin kuitenkin, koska itse oli silleen, että Tampere-bändinä pitänyt niin hyvän tovin, niin silleen, että missä se olikaan aina oikeasti kaikkien juuret sun muuta, että Niinpä. Sen verran, mitä Suomesta aina näkee, niin ainakin kova Saipan kannattaja siellä mun mielestä se Multaharju-Pekka on, että käy Saipa-pelejä kattoos. No se on ihan oikein itsekin, niin semmoisena vääränlaisena savolaisena en tykännyt niinkään Kalpasta, vaan tykkäsin Saipasta. Kauhavalla ei ollut muuta kuin helakiekko, niin ei tullut fanitettua muuta kuin Ilvestä Tampereelta, koska siellä oli Raimo Helminen. No joo. No, itsellä oli tiukka linja vielä, se on sanottava, että koska Jukurit oli sitten taas eteläsavolainen, niin ei mitään toivoa, että niitä olisi lähtenyt kannattaa. Ei mitään palaa. Tiukka linja. Tiukka linja, just näin. Mutta hei, mitäs me tässä podissa puhutaan muuta kuin jääkiekosta ja punk-musiikista, niin eikö tämä niinku jo kerro aika paljon siitä, että niinku laidasta laitaa, mitä mieleen tulee keski-ikäisyyden äärellä, voisi sanoa. No, tämä ei varsinaisesti kuulunut suunnitelmaan, mutta Speden pikkupojissakin sanotaan, että puhutaan naisista, niin ei tule riitaa. Ei varsinaisesti liity nyt kuitenkaan ehkä mihinkään aihealueeseen, mutta oli nyt pakko sanoa kuitenkin. Mutta joo, eiköhän tämä nyt kaikki, mikä nyt meidän elämiin jollain tapaa osuu, niin varmaan tulee mainittua jossain sivulausessa vähintään, mutta en mä tiedä, että puhutaanko me muistisairaista yhtään se enempää kuin susta. No mut hei, toi oli hyvä, niin kun toi mietittiin, että nuorisomusiikkia, nimenomaan keski-ikäisten nuorisomusiikki, kuitenkin sanotaan, että toi musiikki on sellainen, mikä on niin kuin molemmilla niin kuin hyvin lähellä sydäntä. Et sanotaan, että se on niin kuin ehkä se keskiö, mitä ollaan lähdetty tässä miettimään, että musahommat on ehkä eniten puheissa. Joo, musa edellä, mutta sitten kuitenkin musa on sidoksissa niin moneen muuhun osa-alueeseen elämässä, ehkä omassa identiteetissäkin, niin jännä aina nähdä, että mitä me keksitään, miten lähtee rönsyämään ja kuinka monta aasinsiltaa mistäkin löytyy ja kuinka herkästi toppuutellaan toista, että nyt lähtee laukalle, että ei riitä jaksossa pituus enää käsitellä näitä. Mutta hei, mielipiteet on omia ja voi olla, että joskus tulee ehkä jopa eriäviä mielipiteitä, niin se on ehkä hyvä. Toivottavasti tuleekin. Joo, mutta musahommista muutenkin, niin mä ajattelin, että voitaisiin vähän puhua siitä, että mitenkä ylipäätänsä on musiikkia lähtenyt kuuntelemaan ja sanotaan, että kun molemmilla on toi punk-rock-musiikki, kuinka sen nyt sanoo, ehkä nykyään vanhemmiten myös emo-rocki, niin mistä sulla on lähtenyt musa
musiikin kuuntelu tai musa ja sanotaan, että sitten jos miettii sitä, että mikä on lähtenyt vaikuttaa siihen omaan niin kuin soittamiseen sun muuhun, niin mitkä sulla on siellä niin kuin lähtösi, isoimmat ehkä jutut? No, tämähän on tämmöinen aika monitahoinen tehtävä ratkaistavaksi tietyllä tapaa, että sitä on tullut kuitenkin junnuna kuunneltua silleen vähän kaikenlaista, mitä sit vanhemmat on kuunnellut, että siellä on soinut kotona varsinkin siivouspäivinä aika paljon iskelmä. Voi olla, että sen takia en hirveästi välitä iskelmästä vieläkään. Sori, Jamppa Tuominen. Mutta sitten siellä on ollut Abbaa, Kolmatta naista, Def Leppardia, Hurriganesia. Että sitten semmoiset niinku ekat varsinaisesti ehkä niinku omat digailut on ollut, kun samaan aikaan Ysäri Danse ja sitten oikeastaan osasto joku Apulanta, Juustopäät, Green Day, ehkä tämmöisinä niinku selkeimpinä ja oikeastaan siis Tuukka Temonen on kuitenkin suurin syy, miksi on ikinä ruvennut soittamaan, että sitten niin Apulannan bassojuttuja yritti hahmotella 14-vuotiaana Landolalla ja tuntuu aika hankalalta. Tässä sitä ollaan. Tässä sitä ollaan. Oliko vielä nailonkielinen Landola? Totta kai. Ei, siis aika samoja niin kuin, tiedätkö, juuria. No molemmat ollaan kasarin lapsia. Mä oon vielä vähän vanhempi kasarin lapsi. Niin just toi niin kuin Ysäri Danse, se on jännä, että kuinka monella se tuntuu olevan. Että silloin niin kuin itse, mitä kuuntelin, niin oli just, no mä en tiedä, tuli tää varmaan osittain siskonkin ehkä kautta. Muistaa se, että on ollut jossain sen kaverin tykönä, ne on ollut varmaan pakko ottaa mut mukaan, niin tiedätkö, ne on fanittanut ihan hirveästi Michael Jacksonia ja kuunnellut sitä ja sitten on kuunnellut Madonnaa. Ja on jotenkin jäänyt muistiin niin kuin tällaiset ja sitten siitä on tullut tietysti Erasuret ja Ice MCt ja Two Unlimitedit ynnä muut tällaiset kovat niin danse niin kuin jyrät nykypäivänä voisi sanoa. Niin niistä on niin kuin itsellä lähtenyt, mutta ehkä niin kuin se, miten itsellä niin kuin voiko sanoa pelastu? Voiko mä sanoa, että pelastuin? Koska Eurodance on erittäin hyvä edelleenkin tiettyyn mielentilaan. Nyt varo sanois. Mutta sanotaan, että miten mieli muuttui, olisiko se ehkä niinku parempi, niin hoito tädin poika, missä olin ollut hoidossa, niin kuuntelin Nirvanaa, niin itsellä on niinku lähtenyt tuolta niinku Nirvanasta ja sitten mitähän se on tullut, 94 tuli Green Dayn Duke ja just silloin mennyt yläasteelle, silloin oli kaikilla se kasetti ja sitten 95 tuli Therapyltä, tuli Stories kasetti pihalle, että tosta tavallaan niin itsellä on lähtenyt sieltä niin Nirvanasta, Green Daystä, Therapystä ja sitten siellä, mitä muita siellä sitten rupesi tulemaan yläasteella vaikutuksia kanssa tovereilta, Panteraa ynnä muuta, niin sieltä on ehkä lähtenyt toi niin kuin rockmusiikki itselle vahvemmin, että junnusta muistaa sen, että silloin kauhean paljon musiikkia kotona en muista, että olisi ollut, mutta levysoitin oli, mistä löytyi muun muassa Eppu Normaalia ja Per Gynttiä. Että kyllä niin kuin kaikenlaista oikeastaan on tullut kyllä oikeasti kuunneltua ja kuultua jo junnuna, mitä ei välttämättä niin hirveästi enää muistakaan. Mutta sieltä on itsellä lähtenyt varmaan suurimmalti osi. Joo, mä rupesin itse nyt tässä vähän vielä kelailemaan, että mä menin tonne ehkä ala-asteajalta tonne yläasteajan puolellekin, ja sitten mä oikeastaan tässä muistin, että joo, aika paljonhan oli myös merkitystä sillä, että mitä lätkäjoukkueen pukukopissa tai bussireissuilla soi mankasta, että siellä soi kyllä tosi usein Ysäri Danse, mutta sitten toisaalta taas, että siellä soi myös toi Offspringin Smash. Eikä se saattoi olla vähän sille, että tälläkään reissulla ei nyt tiedä, että kuunnellaanko Smashia vai Myanmarta, että aina vähän jännitti. Ja olihan se hienoa just jossain, oltiin pelaamassa tyyliin just jotain jukureita vastaan
ehkä Suomen lämpimimmässä hallissa ja sitten siellä soi duppi-dup ennen aloitusta ja silleen hienoja hetkiä. Muisto ei ole välttämättä kauhean tarkka, mutta mielikuva ehkä välittyneen siitä, että miltä se on nuoresta koltiaista saattanut tuntua. Joo, toi varmaan on aika, en tiedä onko muuttunut kauheasti toi, että minkälaista niinku musaa jossain lätkäpelaajat kuuntelee niinku pukkarissa, mutta itsellä tuli tosta mieleen se, että silloin Kauhavalla oli sellainen punkkibändi kuin Dummy, ja siellä just yksi näistä mun luokkakavereista pelasi samassa joukkueessa kuin tämän bändin kitaristi, ja sitä kautta kuuli kans sit taas itse tehtyä kauhavalaista punk-rockia ekan kerran. Ja ne teki vielä oikeasti tosi laadukkaasti sen, että ne oli oikeasti hyviä biisejä. Ja ne kävi äänittää Saholan Kimmolla Kauhavalla oikein levyn ja laittoi sitten vielä oikein sen levyn silleen levyn muodossa vielä myyntiin. Niin se oli aika sellainen sykähdyttävä hetki, että oikeasti ajattelee, että jossain Kauhavan kokoisessakin pienessä pitäjässä niin joku tekee itse musaa ja itse julkaisee sitä vielä, niin se oli, sen muistaa, että se on ollut aika silleen sykähdyttävä hetki kyllä. Ja siitä tulee vielä mieleen se, että silloin kun miettii markkinointia, niin mä en tiedä, oliko teillä silloin sellaisia, että kun olit koulussa, että oli aamun avauksia, olikohan se perjantaisin, oli aamun avaus, sitten näin pääsi soittamaan sitä omaa musaa siellä aamun avauksessa koko koululle. Että se on todella hyvää ilmaista markkinointia omalle musiikille. Jaa, että koulu aamuavaukset. Nyt on paha. Mä en nimittäin hirveästi muista, että minkälainen systeemi olisi ollut sitten yläasteella. Ala-asteesta on pakko mainita se, että joo, taisi olla ne perjantai aamuavaukset ja siitäkin syystä varmaan edelleen laulan tai vihellän tai soitankin joitakin virsiä, että Herra kädelläsi ei lähde varmaan mun alitajunnasta koskaan mihinkään. Joo. Mutta se oli kans varmaan semmoista hyvää PR:ää. Joo, ja voisi olla sama asia. Sama niin kuin tossa sitten, jos niin kuin se ei lähde alitajunnasta, niin sama just että Dummin Use for Love, niin se ei varmaan ikinä lähde kanssa omasta alitajunnasta. Että se on hyvällä ajalla kuullut sellainen mieli. Vähän sama kuin tiedätkö alitajuntaa, jos miettii, niin vielä tuohon niin kuin keski-ikäisten nuorisomusiikkiin sinne Ysärille, niin tiedätkö niin kuin Green Dayn Dukiella se basso alku ei varmaan lähde kans niin kuin ikinä alitajunnasta, tiedätkö, niin kuin mihinkään. Tuo oli hauska, koska mä en koskaan mieti sitä biisiä, mutta nyt kun sanoit, niin ei ollut kauhean hankala palauttaa sitä biisiä mieleen ja nimenomaan sitä introa, että joo. Ei se on totta se. Niin yksinkertainen oikeasti kun voi olla, yhtä sointua lähtee, mutta siinä on niin tunnistettava se, että mistä soinnusta se lähtee ja sitten se, että mikä on se bassosoundi siinä on, niin se on vaan niin kerta kaikkiaan tunnistettava, että sitä ei voi niinku unohtaa millään tavalla. Nyt on kyllä riski, jos rupeat mainitteen hirveästi jotain bassosoundeja, että sitten tässä tulee semmoinen niinku 50 minsaa lisää, kun ruvetaan pohtimaan sitä, että miksi jokin bassosoundi on tunnistettava ja minkälaisista bassosoundeista itse tykkää. Joo. Oi voi. Mä luulen, että me voidaan ehkä ottaa sellainen bassojakso erikseen jossain otetaan, kohtaa. Koska saatat, vaikka itse on kitaraa soittanut aina, niin kyllä niin kuin tiettyjä basisteja löytyy ehkä itselläkin ja bassosoundia jopa, mitä niin kuin tunnistaa, että otetaan ihmeessä. Mutta oliko, sanotaan, että niin molemmilla meillä on toi punk-musiikki on ehkä ja emo-musiikki on sellainen, emo-rock-musiikki on niin kuin lähinnä ehkä sydäntä. Ja voisi sanoa, että sieltä punkista lähdetään sitten rönsyilee haaroihin, niin mikä on se ensimmäinen punk-rock-musiikkikokemus, mistä niin kuin on lähtenyt niin kuin digaileen, fanittaa enemmän punk-rockia? Nyt on paha. Nyt on tosi paha. Koska mulla ei ole sen
sen järkevämpää vastausta, niin mä väitän, että Offspringin Smash on ollut ehkä väkisinkin se. Se voisi niin kuin vuosilukunsa perusteella olla erittäin järkevä vastaus, koska ei meillä ainakaan niin paljon mitään punk-musaa kuunneltu. Ja sitten kun miettii kuitenkin, että mä oon ollut siinä niin kuin noin 10 V, kun mä oon ensimmäistä kertaa kuullut jotain punkkihommia silleen, että mä niin kuin tiedän, niin ei mulla ole sen fiksumpaa vastausta, mutta sitten taas se on jotenkin huvittavaa, että mä oon niinku miettinyt monta kertaa jälkikäteen, että joku Bad Religionin Grey Race olisi ollut semmosia ekoja jotenkin tosi merkittäviä. Ja se on tullut 96. Joo, niin on. Sehän on niinku tuore julkaisu. Tietyllä tapaa. Mä jotenkin aina hämmennyn siitä, että se on tavallaan tullut niin myöhään taas lainausmerkkien rajua käyttöä tässä kohtaa. Ei, mutta siis mun on pakko tuohon niinku yhtyä. Sä otat niinku varmaan se ensimmäinen oikein niinku punk-rock-musiikkikokemus on just ollut toi Green Dayn Dookie. Koska se oli niin iso ilmiö silloin, että mitähän se oli? Se oli mun mielestä 94 se on tullut, niin mä oon ollut silloin 13. Ja silloin musta tuntui, että niin jokaisella oli se kasetti löytyi, että kyllä mullakin se kasetti on aika lailla puhki kuunneltu. Mutta sen jälkeen varmaan niin pakko mennä tonne 96 ehjä. Eikö se ole tullut 96? Joo, ei. Mehän oltaisiin voitu tarkistaa näitä meidän faktoja, mutta mitään järkeä siinä olisi. Koska mäkin aina niin kuin mietin sitä, että tuliko Dookie 94 vai 95, ja nyt mä oon vähän niin kuin taipunut siihen, että se olisi voinut olla 95 puolella, menee ja tiedä, en ole varma, mutta ehjä tuli 95, 3 tuli 96, ja aivan kuin kaikki muutkin, eikä tullut sitten niin kuin 97, 98 akselilla. No siis, nämä on taas vähän tämmöisiä. Siis sen mä muistan, että Dookie on tullut 94, koska mä muistan, että mä oon ollut silloin yläasteella, just mennyt yläasteelle. Mutta sanotaan, että siitä jos ehjä, niin sanotaan, että tossa niin kun oli hyvä, ja nimenomaan toi Grey Race myös, koska se oli myös sellainen levy, että mikä niin kuin tuli ostettua silloin. Muistaisin, että silloin oli sellaisia erilaisia niin kuin pahvisia kansia, missä oli sitten se levy sisällä, se pahvisleeve siinä, ja niissä oli niinku just eri ihmisten kuvia niissä, eri rotuisten ihmisten kuvia, jos mä nyt muistaisin näin, eri etnisiä taustoja, niin siitä se varmaan tuli se, ehkä se sitten nimikin, mutta olihan siellä niinku tää legenda Punk Rock Song, että se on myös sellainen, mikä on jäänyt niinku ikuisiksi ajoisiksi oikeasti tuonne takaraivoon, just ton, sanotaanko Dookien hittibiisien jälkeen, ja sitten samoin just ehjä levyltä, niin sieltä, Piiskaa, että se on niinku ne kovimmat jutut ehkä. No nyt mä joudun jo oikaisemaan, että Piiskaa oli kyllä 3. Niin oli, mä koitin, että muistaksä. Ehjällä mitä kuuluu ja silti onnellinen tai sellainen. Hyvä. Jep. Mitä kuuluu, se oli niinku oikeasti niinku kovin juttu siinä. Mutta olihan siellä myös tämä DB. DB on mun muistaakseni oli tämä Mä meinasin sanoa itsekin sen, että ei biisiä ei unoheta. Joo, että se oli niinku kuitenkin niinku sellaisen niinku muistaakseni levyn aloitusbiisi siinä koko levyllä. Se oli oikeasti aika kova niinku kokemus siinä. No se oli ehkä muutenkin aika kova kokemus se levy tietyllä tapaa, mutta mulla taisi käydä vähän silleen, että kuitenkin sitten taas levy kokonaisuudessaan tuli kuunneltua vasta 3 jälkeen. Et musta tuntuu, että ehkä siinä kävi vähän silleen, että jengi oli päässyt ostamaan niitä 10 CD-sinkkuja ja nehän oli sitten tätä osastoa Matoa ja Anna mulle Piiskaa ja mitä niitä liikaa, mitä vaan, mitä tuli silloin 3 levyn tiimoilta, niin se oli ehkä se, mikä oli silleen
jännittävää. Ihmisillä oli varaa helposti ostaa sinkkuja ja sehän oli niin kuin todella järkevä. Ehkä ei välttämättä järkevä bisnesveto suoraan niin kuin tuoton kannalta, mutta että olihan ne 10 sinkut aika kova juttu sillä levyyhtiölle ja Apulannalle. No siis ylipäätänsä sanotaan, että se, että mitä niin kuin siitä sanotaan, että ehjästä lähti eteenpäin just toi 3 ja mikäs tuli 3 jälkeen? Aivan kuin kaikki muutkin. Aivan kuin kaikki muutkin, joo. Niin olihan siinä niin kuin silleen niin kuin aika tykitystä ne levyt oikeasti. Siis ajattelee sitä niin kuin minkälaisessa niin kuin tilassa niin kuin Suomi, voiko sanoa Suomi punk-rocki siinä niin kuin, ja mitä niin kuin Apulan tässä nosti, niin kyllä niitä on tullut ostettua ja niitä on tullut kuunneltua. Mutta toi oli hyvä toi sinkku näkökulma kyllä tossa. Helppo ostaa. Joo, ja mä muistelisin, että me ollaan oltu jossain ehkä 5-6 luokalla luokkaretkellä Helsingissä ja sitten luokkakaveri oli käynyt ostamassa sitten. Joo. Just ehkä niin kuin jonkin noista sinkuista, ellei useamminkin, ja niitä tuli sitten ihmeteltyä siinä bussimatkalla, että minkälainen homma. Että hyvin semmoista erilaista aikaa kaikin puoli. Kyllä. Ja ajattelee että minkälaisesta musasta niin kun Apulanta on lähtenyt, niin edelleen niin kuin niilläkin vielä menee ihan hyvin. Keikkoja on. Mä en tiedä, että ehkä olisiko joku Kiilalevy viimeisin, mitä on niinku oikeasti niinku kuunnellut, mutta että nostalgia ja vanhat biisit kantaa ainakin itsellä. Tämä on hyvä silleen, että meidän tuskin kannattaisikaan tehdä erikseen mitään Apulanta-jaksoa, mutta joo, kyllä se tämmöinen omalla kohdalla ihan varmasti merkittävin suomalainen bändi siihen, että miksi minä ylipäätään edes soitan, niin Apulanta on kyllä suurin syy siihen, mutta ei todellakaan ole omissa kirjoissa millään tapaa merkittävin suomalainen bändi tai artisti noin sit pitkässä juoksussa, mutta kyllä siinä Apulannan tavallaan alkuvaiheessa on kyllä aika paljon sellaista, mitä voi katsoa tälle taaksepäin varsinkin aikamoisella kunnioituksella, että aika kunnianhimoista touhua, aika nopsaa ja jos miettii sitä, että aivan kuin kaikki muutkin oli jo todella kovaa tason nosto silloin ehjä ja 3 jälkeen, että se oli jo ihan eri tavalla synkkää ja erilaista se kampe siinä kohtaa ja oli sitä aika loogistakin, että tavallaan se bändin anti on muuttunut vuosien varrella aika paljonkin. Ja siinä myös kuuluu aina se, että mitä Toni Virtanen on tykännyt kuunnella pari edellistä vuotta. Sitten kun se levy tulee, niin okei, nyt on ollut Coheed Cambria siellä näköjään aika kovassa soitossa. Ei, mutta joo, mutta mehän voidaan ottaa kyllä Apulanta tarkempaakin. Sanotaan, että silleen niin kuin itselle tosiaan niin kuin se oli kuitenkin niin kuin tuohon niin kuin punk-musiikkiin aika iso niin kuin sellainen. Muistan, kun ekan kitaran sai, niin Apulannan biisejä on siinä niin kuin opetellut. Että ne oli onneksi suht simppeleitä, että ei pysy niin kuin sanotaan, että kitaran soiton opettelun motivaatio pysyy myös hyvin, kun pystyi soittamaan niitä biisejä ja oppimaan niitä. Joo, ja mä luulen, että meidän kohtalotovereita löytyy tästä Suomen maasta aika mittava määrä, että niin paljon olen kuullut tästä Apulannan vaikutuksesta ja sitten toisaalta oli hauska, että kun pari vuotta sitten soitettiin DB, tällainen vähän niin kuin paikallisella festarilla, niin siitäkin tultiin sitten sanoa, että hei, että tämä on ollut näitä ensikosketuksia bändiin ja ylipäätään mihinkään soittohommia ja muuta, että ja sen takia mekin se nyt niinku vedettiin sit coverina, että harvoin covereita on vedetty, mutta se tuntui jotenkin semmoiselta niinku hauskalta ratkaisulta, koska me tehtiin siitä sitten sellainen HC-punkkiversio enemmänkin, että ei menty ihan täysin alkuperäisellä konseptilla. Kuulostaa hyvältä. Mutta siis kyllä pitää sanoa toi, että niin kun, lopullinen sanotaanko, niin kun, voisiko sanoa hurahdus niin kun punk-musiikkiin itsellä, niin tuli vasta sen myötä, kun lähti bänditouhu ja sitten niin kuin vähän vakavemmin tekee, että oli niin kuin
ensimmäinen ja viimeinen, voisi sanoa, punk-bändi, missä on soittanut niin että silloin muistan, kun ekoja reenejä sovittiin, että mitä siellä soitettaisiin, ja siellä oli Offspringin Want You Bad, ja mä en muista mitähän muuta siellä oli, olisikohan ollut jotakin Offspringia, niin mä muistan se, kun mä ajoin Seinäjoelle Monoseen, se oli vaan vanha levykauppa, mitä ei nykyään enää siellä ole olemaskaan, niin ostamaan ne muutamat levyt itselleni. Siellä oli joku Millencolinin, olisiko ollut Pennybridge Pioneersilta jotain, olisiko ollut Penguins and Polar Bears tai tyyli joku tällainen, niin silloin niin kuin lähti niin kuin vasta niin kuin se ekaa kertaa, tai saatat sieltä bändin kautta se, että niin kuin rupesi oikeasti niin kuin kuunteleen ja tykkäilemään niin kuin punk-musiikista oikein niin kuin kunnolla. Ja se on, että siellä itsellä oli just niin kuin Millencolin oli se, niin kuin, mikä varmaan kuuluu niin kuin aika paljon niin kuin Knobinkin biiseissä, ja siellä on oktaavikitaraa, niin Millencolinin vaikutus kuuluu ehkä niin kuin siellä, että se oli itsellä oli sellainen tosi iso bändi silloin. Jaa, mulla on vähän eri, tai no siis se että mikä on aivan totaalisesti jotenkin itseni huljauttanut pesuveden mukana punkin maailmaan, niin Riparilla, siellä niin kuunneltiin muun muassa Millencolinin Life on a Platea, mutta sitten taas niin Ripari, sä olit vähän yritit jo päästä väliin, mutta et pääse vielä. Yksi Ripari kaifari sitten. Tää on vielä hauska, että Marjolle terveisiä, jos tätä kuulet, koska nyt, se oli hyvin yllättävä käänne, että hän kuunteli Rancid and Out Come the Wolvesia. Ja sitten kun mä kuulin Maxwell Murderin, niin mä olin silleen, että niinku jukolauta, että mä koskaan ollut kuullut mitään vastaavaa. Ja kun miettii, että se oli kuitenkin Tyrkyllä jo sitä Life on a Platea, mikä, sä tiedät kuinka paljon tai vähän mä pidän Millencolinista. ja jos puhutaan oktaavikitaroista, niin puhutaan aina noksi-oktaaveista, että ei ole niinku mitään. Mutta joo, siis kyllä täytyy sanoa, että Matt Freeman niin aika lähtemättömän vaikutuksen teki aika nopsaa. Joo. Ei siis itselläkin ajattelin, että silloin kun rupesi kuuntelemaan 2001-2000, kun laitettiin bändiä pystyyn, niin silloin esimerkiksi Millencolinilta oli tullut jo niin kuin 4-5 levyä niin kuin pihalle, muistaakseni. Että silleen, että ei ollut itse niin kuin kuullut vasta sitten, kun rupesi oikeasti soittaa, niin rupesi vasta niin kuuntelemaan. Mutta no, valehtelin vähän ehkä, koska Punk Plusalla oli joku Millencolinin biisi. Olisiko ollut Bullion Life on a Plateilta, niin sen oli kuullut, mutta muuten niin se kyllä sanotaan, että itsellä Millencolin vei kyllä mukanansa aika kovin että puhutaan ehkä siitäkin joskus, vaikka sä niin tykkääkin siitä. Kyllä me voidaan siitä bändistä aina välillä vähän puhua. Enkä mä sitä aktiivisesti vihaa, mä en vaan pääsääntöisesti hirveästi välitä. Mutta tämä on muuten parasta, että mä rupesin miettimään, että mä voin oikeasti heitellä täällä vaikka niinku ihan mitä tahansa nimiä. Niin mä rupesin miettimään, että kai se oli Mario. Sovitaan, että se oli Mario. Sen mä tiedän, että rumpali oli Antti, mutta että tässä voi niinku heitellä kaikkea silleen, että niinku lähes 30 vuoden taaksekin silleen jo, että se oli tämä tyyppi. Ei kellään tyyli ole mitään haisua, että kenestä mä puhun tai kehen mä viittaan silleen ihan takuun varmasti. Mä veikkaan, että aika harva tuleva kuuntelija on ollut mun kanssa samaan aikaan Riparilla. Riparilla. Pakko tuohon vielä sen verran sanoa, että silloin kun itse ollut Riparilla, niin silloin kova levy oli Rage Against the Machinein Bulls on Parade. Se oli silloin, että se tullut, muistaakseni siinä vuonna tullut ja sitä kuunneltiin siellä Riparilla tosi paljon, mutta se ei ehkä aivan niin isosti sitten kuitenkaan hitannut, mitä sitten myöhemmin muut levyt. Siinä on kyllä myös sellainen bändi, että olen yrittänyt
vuosikymmenet kuunnella aina tasaisin väliajoin sille, että mä voisin ehkä tykätä tästä enemmänkin. Ja sitten joka kerta mä päädyin siihen, että tää on kyllä aivan jotenkin mulle sellaista Jonnin joutavaa musaa, että niinku, joo, taaskin taas semmoinen, että en mä aktiivisesti dissaa tai ole silleen, että niinku tää on paskaa, mutta jotenkin vaan silleen, että en mä tiedä siis. Ja mä ymmärrän, että miksi se toimii ja miksi se pitäisi myös toimia mulle, mutta silti mä en ole päässyt siihen sillä tavalla sisuuksiin, että olisi niin kuin yes, tosi siisti homma. Joo, se aina vähän harmittaa, mutta kun kaikki ei voi toimia joka tapauksessa. Ei, se on ihan totta. Onneksi sieltäkin löytyy levyltä sellaisia biisejä, mitkä niinku on kyllä sellaisia kovia, mutta sanotaan niinku kokonaisuutena niin en ole ikinä ymmärtänyt sitä. Anteeksi nyt kauheasti, mutta Tom Morello en ole ikinä kauheasti ymmärtänyt, että ei vaan lähe. Niin kato, mun sukunimihan on Rello. Just näin. Hei olisiko se siinä? Siinä nyt kuitenkin vähän päästiin kiinni siitä, että mistä tunnetaan, mistä tullaan ja mä uskon, että jaksot tulee olemaan myös jatkossa sellaisia, että rönsyilyjä varmasti löytyy ja lähtee. No epäilemättä, koska tämä oli nytkin lähössä jo ties vaikka mihkä suuntaan, että koko ajan sai vähän niin kuin pidellä pollesta kiinni. Mutta hei, tämä on kuitenkin että me ollaan jauhettu musiikista aika kauan ja ollaan vaihdettu mielipiteitä ja muuta, niin mä uskon, että jatkossakin löytyy mielipiteitä ja todennäköisesti eriäviäkin, kuten viimeisimmästä New Found Glory-levystä. Siis mitä? Eikö me molemmat mukaan tykätty siitä kuitenkin? No niin, loppuviimeisessä. Tämä kuulostaa nyt hyvältä jo. No mutta hei, siis se ei ole hyvä levy, se ei ole huono levy ja sitä jaksaa siihen nähen tosi helposti kuunnella. Ehkä yksi parhaimpia taustamusa-levyjä, mitä on koskaan kuullut. Jonkun mielestä toi voi olla aikamoinen moite, mutta siis jos sä teet levyyn, mitä ihminen jaksaa joka tapauksessa kuunnella. Kyllä. Ja hei, kuka jaksaa kuunnella hissimusaa edes puolta tuntia putkeen? Ja senhän pitäisi olla semmoista easy listeningia tavallaan. Mutta hei, tämä siis New Found Glory on just sitä, tiedätkö, se on tätä meille sitä keski-ikäisten nuorisomusaa, että oikeasti sitä ollaan silloin jo parikymmentä vuotta sitten tyyliin kuunneltu, että se on just, siinä on niin kans vahva se muistijälki siitä bändistä ainakin itsellä. Joo, siis tulee niinku paskin mahdollinen puujalka taas mieleen, mutta My Podcast Over You. Aika kova. Sitähän voisi tehdä vaikka biisin. Eihän se kun tekee vaan. Tekee vaan, just näin. Hei, kiitos kaikille, jotka vaivaudutte tulemaan kuuntelemaan meitä. Tässä oli meidän ensimmäinen podijakso ikinä. Ja mä uskon, että me tullaan tekemään vielä monta lisää. Kyllä mäkin sitten se uskon. Mutta jään ihan innolla itsekin odottamaan, että mitä sieltä on seuraavaksi sitten luvassa. Varmaksi, kun ei voi sanoa mitään. Kyllä. Hei, kiitos kaikille ja me palaamme kovan ajon ääreen. Ei muuta kuin kovaa ajoa kaikille. Kyllä, just näin.